No niin, nyt on semmonen hetki, että mä otin Bertan avaimet esiin. Se on seissyt tuolla nyt katoksessa tuon volkkarin eessä koko talven sen jälkeen kun viimeiset rangat saatiin ajettua kotiin. Ja eilen latasin akun ja nyt on ollut lohkolämmitin päällä ja nyt katsotaan lähteekö se käyntiin ja mä ajan sen ulos, jotta saatais tuo halkomakone siihen perään ja pikkuhiljaa ruvetaan tässä tekemään klapeja. Katsotaanpa lähteekö Bertta käyntiin. Sähkökaapeli irti noin ja joo, tuossa on vielä laturi, otetaan se. No niin, virtaa vain sinne, mutta mulla on tämä akun kansi pois. No. Tuo kiinni ja tuokin kiinni ja päävirta katkaisi päälle. No joo, ainakin syttyy virrat. Sitten hehkutettaa vielä vähän aikaa. Sitten katot. Niinhän se lähti kun talmupuun alta. Eli nyt näette, että Bertta on saanut vielä yhden uuden osan tässä talven aikana. Eli läppä tuohon pakoputken päähän, niin nyt tämän voi jättää ulos sateeseenkin seisomaan, ei saada vesi pakoputkesta sisään. Hankihan melkein kestää. Olis tässä tarkoitus ajaa vähän hanki rikki, että tää sulais nopeammin.
Sehän pelasi hyvin. Se pelaa hienosti. Ei ongelmia. Sain vähän ton lumen ajettua rikki tuolla, niin lähtee sulamaan. Ja nyt halkomakone perään, niin saadaan ruveta kohta. Ensin ruvetaan halkaisee ja sitten ruvetaan pätkimään ja halkaisemaan. Siellä on keittiöpuita valmiina pölleinä, niin nehän me vaan halkaistaan. Ja sitten tuo rankakasa katkaistaan ja halkaistaan uunipuuksi. Nuo keittiöpuut on semmosia reilu 30 senttisiä ja uunipuut tehdään 50 senttiseksi. On siinä meidän ennen kuin tuo pino on käsitelty, niin... No, siinä pari päivää menee. No niin, nyt mä sain kanat hoidettua ja siivottua. Kanatarha, tarvitsetko apua vielä renkaanvaihdossa? Renkaat on vaihdettu. Nyt jo? No niin, renkaat on vaihdettu. Ei ollut ongelmia, kaikki meni hyvin. Sä olit nopea. Joo, nyt se on sinun työ jäljellä. Merkata ne ja rullata tuonne varastoon. Joo, sillä lailla. Niin, nyt on kesärenkaat alla, eli nyt on kesä, yeah! Ei kyllä siltä tunnu. No ei, 2 astetta pakkasta ja kylmä tuuli, tosi aurinko on lämmin, että kyllä se taas tässä pitkin päivää sulattaa tätä hankea. Et nyt vaikka on näin kylmiä öitä, niin joka päivä tuo lumi hupenee. Joo, eli nyt on nastarenkaat pois. Joo. Näytätkö se minkälaiset ne on? Niin, ja nämähän oli... Ne on tämmöiset Nordmannit, eli ne, omat renkaat. Käännäpä vähän tuohon valoon päin noin, niin en tiedä näkyykö se. Ei se ehkä näy. Ei. Meneekö vielä nastat? Oh. Ensi talvena. Pakko mennä, mutta ei ne enää hirveän hyvät ole. Uudet on niin kalliit ja vaikka ne on Nordmannin renkaat ja Nokia niitä tekee, niin ne ei anna mulle sitä rojaltia yhtään. Jaa. Aika paha. Menen katsomaan tuonne kasvimaalle, että mitenkä siellä on lumi sulannut. Portti on ainakin sulannut. Äsken kävin katsomassa ja tuohon asti sain avattua, niin pääsee portin kautta menemään. Tässä on nyt yksi laatikko, kasvulaatikko tullut esiin. Niin se nopeasti tulee, kun silloin ei ole ollenkaan näköinen, missä voisi olla. Sitten on tullut esiin tuo avattava puutarhapenkki. Ja tuolla, missä mulla on ollut kesäkurpitsaa, niin se on tullut esiin. Ja kyllä se aika hyvin on. Tuolla päädyssä näkee, että siellä on huomattavasti enemmän ollut lunta. Tännehän olen kylvänyt syksyllä lokakuun alussa niin valkosipulia, porkkanat, palsternakkaa ja sitten oli 1 rivi tilliä. Minäpä menen sitten katsomaan tuonne päätyyn. Tuo viimeinen penkki on valkosipulia. Eli tässä näin. Hyvä nyt sitten verrata tänään, että koska sieltä alkaa valkosipulit näkyä. Nyt on 21. päivä huhtikuuta. Aika paljonhan siinä on vielä lunta. Tuolta mistä on aurattu, niin sieltähän on kaikki lumet pois. Mutta tuolla vanhalla perunamaalla siellähän on se normaali määrä. Se on nyt kesän ollut 1 vuoden ja on varmaan useamman vuoden vielä ennen kuin voidaan perunaa laittaa. Täällä on emäntä ja isäntä työskennellyt ahkerasti koko talven.
Vähän vauhtia. Tää on kyllä yksi mun lempipoluista tämä. Minneköhän se Jukka meni? Oho, siellähän se on. Joka rupesi väsyttää. Ei, mutta tuulee niin kovia on kylmä, mutta tähän kun menee maate, niin ei ota tuuli ja aurinko lämmittää. Kato etelärinne, tämähän on täysin sulaa jo. Aurinko lämmittää, niin tässä on hyvä maata Kadervikossa. Tähän voisi nukahtaa. Päivännokoset. Niin. Eikä ole märkäkään. Ei ole märkä. Yöllä oli pakkasta ja nyt tuulee, niin kaikkihan on kuivaa. Kohta on metsäpalovaroitus. Niin. No mä käyn sillalla, niin mä herätän sut sit, kun mä tuun takaisin. Ja mä tuun mukaan. Jaa. Kanotti. Siinä on jo kanotti vedetty esille. Se on tuolta, se on vetänyt sitä jäätä pitkin näköjään. Kato, sorsia. Siinä oli ensimmäiset sorsat, mitkä on täällä nähnyt tälle kesällä. Hieno homma. Jäällä on joku kulkija. Kyllä tähän katiskaan jo voisi tulla. No, mutta ei tässä tuu mitään. Ei. Koskaan tullut mitään. Se on vasta tuonempana. Niin sit kun sen saa ulos tuun. Niin, joo. Mut voishan sitä koittaa tietysti. Käänny ja kuvat tuota sorsaa, kun laski tohon. Nyt se lähti. Se lähti jo. No niin. Joo. Joo. Tässä taas aurinko paistaa ja on mukava. Savun tuoksu tulee, tunnetko? Joo. Tässä ei tuule, kun on täällä alhaalla
Ne. Ei taida vielä olla mahla-aika. Ei ole, maa jääs vielä, ei vielä ole. Mut ihan kohta. Se on kai, sit kun yöpakkaset loppuu ja ennen kun koivuun tulee silmut. Niin, joo, sitä luokkaa. Niin. Viime vuonnahan me myöhästyttiin. Niin, saatiin me vähän. Tänä vuonna täytyy ottaa. Tehdä simaa vaikka. No, hyvä. No. No niin, tuli kävelylenkki tehtyä. Koska meinaat aloittaa tukkien sahauksella? No ihan pian. Sulla on vielä pressu edessä. Joo, mutta se on vaan 3 ruuvia ja muutama lauta, niin se on siellä on iso haapatukki pangolla. Että se, niin se on vieläkin. Niin, se sahataan ensimmäiseksi. Frenkki tulee ilmeisesti kaveriksi, niin se sahataan ensimmäisenä pois. Joo. Nyt nämä eihän tossa ole muutama tukki. Ne. Selvä. 20. päivä huhtikuuta. Joo, pikkasen on jäätynyt reikä, mutta Jaa. kirkkaalta ja hyvältä näyttää ja tuskin sitä kauhian paljon on sitä jäätä. No ei. Ei oo paljon. Vähän sohjoa pois. Ei sitäkään nyt sit paljon, kun ei oo jäätynyt paljon. Kaipaako se sitä hakkaamista? Joo. Ei oo siimat ulkona. Ei oo kalo. Syöttikin on joo. No, mut jotenkin hassusti. Oho. Voi se jotain kiinnostaa. Ei oo uusiakaan. No eikö pakkasessa ole vielä? Pitäis pilkillä mennä. Niin. Joku seuraava. Tää on toinen. Joo. Tyhjältä näyttää teilläkin. Syötti on paikoilla. Muuta kuin lasketaan alas takaisin. Tää on nopeaa toimintaa nyt. Joo. Ei tarvi hakata jäitä ja ei tuu kalaa, niin se on silloin nopeeta. Nyt ei näitä saisi olla 500 näitä koukkuja. Ei siinähän köpöttelisi. No niin, viimeinen reikä. Katsotaanpa mitäs täällä olisi. Nyt tuli aurinkokin esille ja mä olen taas ilman aurinkolaseja. Onneksi se on tuolla selän puolella. Oho. Ei oo paksua jäätä. Ja muutenkin keli on aivan mahtava täällä nyt. Kunhan on tämmöiset nastakengät jalassa, niin ei oo mitään ongelmaa. Tää on ihan kuiva ja hyvä ja suht tasainen. Katsotaanpa mitä se tämä reikä sanoo. Ei oo täälläkään mitään tänään. Syötti on siellä ja ei ollut kalaa tällä kertaa. Tämmöistä tää kalastus on. Aina ei tuu. Mut onneksi meillä on vielä jääkaapissa 2 päiväksi nyt haukea tänään ja huomenna. Sitä on syöty. Joo, sitä on syöty. Nehän ei haukea koskaan pakasteta. Ei yleensä pakasteta. Se on tuoreena paras. Pari päivää suolassa, niin silloinhan se on parhaimmillaan aina. Eikä liikaa suolaa tietenkään. Ja sitten paistaa voissa pannulla, niin on se hyvää. Ja hyvän perunan kanssa, niin kyllä se on viimeisen päälle.